No niin, meikäläinen kävi kaupassa ja tässä on meikäläisen ostokset. Siinä on kaikki, siinä on saslikki, perunansalaatti, arkirajuusto, pizza, riisikakkuja, kaksi mehua illaksi, kaksi appelsiinimehua illaksi, kaksi aplarimehua illaksi vaan. Tämmöiset ostokset meikäläisellä tuli kaupasta, nyt ei oikeastaan mitään sen ihmeempää. Tossa mä lämmittelen justiin tällaista tätä perinteistä perunalaatikkoa lämmittelin mikrossa ja tämmöstä, niin mä jatkan tästä syöntiä ja raijuustoa ja saslikkia ja tastikia naamaria. Ja näillä eväillä kohti tätä lauantaita mennään eteenpäin. Ei muuta kuin näihin perunalaatikkomaisiin lämpimiin tunnelmiin. Täältä.